Noniin, Korpo. Suunnitelma. Voiko ampua varpailla? Hommahan menee sillain, että me nyljetään noin. Ei kahta sanaa. Selvä. Käsky. Pistin tulpan. Piti mennä taskuun, mutta se meni tonne saatana. Tiedä missä se on. Sulla on inttimallia, ei oo taskuun. Juurotitko sen tohon matkalle, kun käveli? Voi olla, että se on siellä. Voi. Noniin, saatana. Hei. Laitetaan me ton kautta. Me käy pari vaikka se on. Jääkö joku vahtiin vaatetukset? Ai niin joo, pidettiin joku. Joko se alko? Alko. Heitä. Ollaanko me valmiita? Joo. Hop! Asuma! Tapanne. Voi vittu. Vähän hapottaa. Pistä vaan tulppaa ennen kuin menet onnistuu. Jos on hukku, niin tuolla on kyllä lisää tulppia. Se varmaan jää tuossa. Joo, ei tarvitse tuolla. Tällä välillä. Joo, niitä hukkuu jatkuvasti. Jotta huoltoalueelle vaan ne sano siellä, että sulla puuttuu sen. Juu. Otanko mä tämän mukaan? Joo, ilman muuta. Ja vaan kädet ylhäällä, niin näkee tuohon. Joo. Mennään tonne huoltoalueelle. Joo. Voi vittu heti. Joo, sama juttu. Perkele. Ja nyt tonne maistuu paska suussa, kun tuo kuula tuli suoraan suuhun. Niin sulla on sitä tulppaa nyt sitten. No ei, mä saan tuolta uuden. Joo. Huhhuh.
Päätä särkee. Päätä särkee. Hitto heti. Heti pian kävi. Ai laten laudettua heti. Perkele, tuo oli 2 kato samalla sivulla, eikö sai Tulospa heti. Maistuu ihan helvetin pahalta. Ole hyvä.